Miesten Salibandy liigan välierä-sarjan 6. ottelu TPS Seinäjoen peliveljeen on päättynyt TPS 5-4 voittoon, niin näin TPS jatkaa finaaleihin klassikin pariksi. Meillä on tällä paikalla SPV:n päävalmentaja Tommi Koponen sekä TPS Jukka Ruotsalainen paikalla, parhaat pelaajat SPV:stä Tuomas Mustonen ja TPS Miko Kailiala. Aloitetaan tässä kohtaa vierasjoukkueen pelaajan kommenteilla. Ole hyvä, Tuomas. Joo, no on tässä nyt tämä aika tyhjä olo, että tänne piti tulla ottaa tämä ryöstö, mutta kaveri nyt oli ton verran parempi. Oikeastaan koko sarjaa verran, niin napsun verran onnistui Tepsi nyt paremmin omassa pelisuunnitelmassaan verrattuna meihin. Ja tiukkoja pelejä, hienoja matseja, mutta valitettavasti nyt sarja kääntyi TPS:lle ja ihan ansaitusti, että näissä peleissä kyllä parempi menee aina jatkoon. Ja se mikä haluan sanoa, niin todella iso kiitos niin Seinäjoen kotiyleisölle ja varsinkin myöskin tänne TPS:lle. Täällä on kummassakin paikassa ollut mahtava pelata, että on ollut hienosti väkeä paikka ja mökää pidetty ja kannustettu ja pientä kuittailua tullut sieltä, niin on ollut hienoja pelejä. Valitettavasti tämä nyt päättyi TPS:lle. Kiitos. Kiitoksia, Tuomas, ja sitten päästetään ääneen TPS:n parhaana palkittu Miko Kailiala. Ole hyvä. No niin, kiitos. Helppo yhtyä Tuomaksen kommentteihin, että Seinäjoella on hieno yleisö, mutta meillä on kyllä, näytettiin, että meillä on Suomen hienoin salibändi yleisö. Että paljon mahtui 2500 ihmistä enää huutaa tuohon noin, ja varmaan aika moni muu vastaanottamia ääressä, niin toivon meidän voittoa. Ja ei tämän parempaa ole, että äsken tuossa kanssa kysyttiin, että millainen peli oli ja millainen sarja ja mitkä fiilikset, niin helkkari tunteelliseksi vetää, että aika ylpeä noista jätkistä. Ja jos oltaisiin verrattu niin merittejä ja kokemuksen puolesta, niin kaverihan olisi mennyt 4 munan jatkoon, mutta se on tuo logo tuossa rinnassa ja nuo laulut, kun raikaa tuo pelien jälkeen, niin ne on meille aika iso asia ja meillä on piru iso sydän ja tehdään toisillemme hommia, niin tuossa on lopputulos. Kaikki varmaan odottaa, että klassikki siellä finaalisarjassa vielä ylikävelle voiton, mutta mä veikkaan, että meillä on sana siinäkin sanottavana vielä. Että meillä on mopo on vähän viritetty, mutta ei olla ihan siellä tapissa vielä. Vähän tuommoisia turhi näppäilyvirhejä ja pelin kriittisiä vaiheen, niin ei olla ihan kauhean kypsiä vielä. Tuossakin oli 5-3 maalin jälkeen, niin mentiin sinne meidän ketju ottamaan saman tien turbiin ja maali omiin, niin ne on semmoisia asioita, mistä pelit kääntyy. Ja tänään sitten onneksi niin Pyry oli lopussa mies paikallaan ja pystyttiin pelaamaan tuo aika pois, mutta tällä isossa kuvassa niin mun mielestä oikea joukkue meni jatkoon. Että, annetaan komplimentit kaverille siitä, että heillä on omintakeinen tyyli ja Pyrun viihdyttävä tyyli pelata salibändiä. Päästiin ihan hyvin mun mielestä sen alta pois, vähän hakattiin ehkä joissain peleissä niin päätämme seinään, mutta meillä oli kyllä työkalupakki oli hiukan isompi kuin kaverilla. Et kaveri tuli kovaa tai kovempaa päälle ja kyllä meillä oli siellä vielä muutama S hihassa, mutta tällainen riitti tällä kertaa ja jatkoon mentiin, niin kiva on tässä pelata jatkossakin. Kiitoksia Mikko ja sitten ääneen vierasjoukkueen päävalmentaja Tommi Koponen. Ole hyvä. Joo, kiitos. Onnittelut Tepsille. Hieno tunnelma tänäänkin ja ollut kaikki niin kuin tässä jo tullut, niin tosi hienoja tapahtumia molemmissa päissä ja sillai, niin kuin jos ajattelee Turun vuosia, kun täällä on käyty aika monta vuotta, niin niitä olosuhteita ja kaikkia, mitkä tässä on niin kuin parantunut, niin tämä on tosi upea juttu salibandyn kannalta, että tällaisia halleja löytyy ja niissä alkaa olla yleisöä ja Tepsi on myös saanut tuon urheilullisen puolen ja pelillisen puolen siihen kuosi, että pystyy pelaamaan näistä kannuista, niin se on tosi tervetullutta koko suomalaiselle salibandyporukalle. Pelistä sen verran, että vähän jäi piippuun tuossa, että mielestäni kolmannessa erässä ne paikat luotiin ja taisi joku rimaakin olla ja sitten vielä Luukkonen siellä oli mies paikallaan muutamassa tilanteessa, että aika läheltä päästiin jo koittaa suoraan syytöstä, mutta tänään ei pystytty sitä napsaa laittaa, mikä olisi pitänyt ja oikeastaan se on koko sarjan kuva, että äsken tuossa Stupe sanoi, niin se, että meillä oli oma pelisuunnitelma ja ei sitä pystytty ihan niin hyvin toteuttaa ja varmasti kaikki lajiyleisö tietää tänä vuonna, minkälainen SPV on, niin kuin, joka vähänkin on pelejä seurannut. Ja sen mä haluan sanoa, että siitä mä oon niin kuin todella ylpeä, että tänä vuonna ei ollut ainuttakaan peliä, jossa me ei lähdetty
pelaa sillä, että me pelataan tuolla koko kentällä ja me halutaan hallita sitä peliä temmolla tekemisellä väitän, että suhteellisen fyysisiä pelejä saatiin aikaa ihan ketä vastaan tahansa, että tänä vuonna ei ole SPV perutellut ja uskoisin, että aika moni on viihtynyt tuolla kauempanakin, kun on katsonut pelejä ruudun kautta, että näin sen niin, että tämä on kuitenkin salipennessäkin se tulevaisuuden suunta ja omalla tavallaan niin kuin siihen pitää vielä sanoa myös, että kun omia mestaruksia voitettiin sapluunaan, eli lähempänä tuota Tepsin sapluunaan ja ehkä jollakin tavalla ajattelin, että se on aika alkaa olla ajamassa ohi, mutta Tepsi näytti, että ainakaan meitä vastaan ei vielä näin ollut, että parempi meni jatkuu, niin kuin tässä on todettu monta kertaa ja Tepsille kaikkea hyvää ja tsemppiä sinne finaaleihin, että ihan varmasti siinäkin selviää, kuka tässä on paras tänä vuonna. Kiitos. Kiitoksia Tommi ja sitä ääneen kotijoukkueen päävalmentaja Jukka Ruotsalainen. Ole hyvä. No joo, kiitos. SPV Seinäjoki, aika unohtumattomia hetkiä omallekin uralle pääsi vielä täällä kokea. Hieno sarja, niin kuin kaikki tuossa puhunut. Varmaan aika hyvää mainosta salibändille yleisesti nämä tapahtumat. Tästä kiva jatkaa. Aika ylpeä pitää olla joukkueesta yhtä peliä vaille, niin aika lailla neljässä maalissa kaveria tuossa pideltiin ja miettii, että toistakin tämä on latonut per peli melkein tuossa koko runkosarjan, niin voin sanoa, että voi piirillä ihan mitään vaan taululle ja käydä palaveren läpi, mutta se vaatii ihan mielettömän kurialaisen joukkueen ja valtavaa sydäntä tuolla, niin kuin Miklu puhui, niin se on se iso juttu, millä tähän tultu ja tämä on yksi askel eteenpäin, niin kuin se oli Nokialla otettiin yksi poros, nyt otettiin yksi poros ja nyt ollaan neljän voiton päässä siitä, mitä ollaan lähdetty hakemaan ja nyt vaan katseet sinne ja tarvitaan entistä enemmän tukea ja tukea uskoa tuolta, niin me kyllä uskotaan siihen, että pytty tuonne Turkuun tuodaan tämän homman päätteeksi, mutta kyllähän nämä aika mahtavia ainutlaatuisia hetkiä omallakin elämän varrelle tulee olemaan, niin kiitos kaikille näistä, ei mitään.